Ei näy. Ei näy kypärää. Kengät on ainakin paremmat tuossa. Oi siinä kypärä, noin. Nyt on täydet armorit meillä. Muuten täydet iron armorit, paitsi nuo leksit on Leltharista. Vaan no, mennään takaisin puuhun taas väliaikaisesti. Ja nyt on hyvät varustukset meillä. Nyt on hyvät mahdollisuudet voittoon. Ja Julio 13, missä hän lienee. Meillä on Iron Swordikin ja se on todella hyvä juttu. Varsinkin kun on Strenget 2, kun sillä iskee niin kovaa. Ja siellähän se muuten on! Siellä se Julio 13 on! Ja taisteluun taas joudumme. Mutta Julio ei mahda aavista, että minä pärjään kohtalaisen hyvin. Ja sieltähän se tulee, että minä pärjään... nyt se kyllä derppasin, kun tippui alas puusta osuma. Noin. Ja nyt taisteluun. Vai mitä se nyt homma? Spideri taitaa käydä päälle, se on hyvää. Jos se häiritsisi sitä, niin päästäisiin ylivoimalla päälle. Mennäänpäs tähän, missä se on. 5.4, onko se alapuolella? Katsotaan. Ovelasti. Siellä se muuten on. Ja yökkäyksen! Ja oi, se ei sinä paljon kerinyt potkiutua, sillä se oli sillä selvä. Ja kaksi pelaajaa jäljellä oli minä ja joku muu. Tuo ei kyllä pitkään tuossa potkiutunut äsken, kyllä se oli sillä selvä nimittäin. Jaa. Huomasinko minä, että siinä oli, onko meillä nyt muuten kaksi timanttia? On kaksi timanttia ja crafting tableit ja nyt kuulkaas tehdään timanttimiekka ja sehän tarkoittaa sitä, että vastustaja ottaa osumaan aika kovasti. Joudutaan tikkejä tekemään ja siinä on timantit ja miekka, timanttimiekka. Ironi miekalla voi heittää vaikka vesilintua, sillä nythän meillä on ja juoken 911 on meidän vastustajamme. Ja näillä kyllä pärjää ja tällä varsinkin tällä miekalla. Ja ei kun metsästämään jouskari, oi nyt on ensattu jouskarikin. Joopa. Lähdetäänpäs liikenteeseen, taisi olla Power 1 tuo jouskari. Ei ole lähietäisyydellä pelaajia, eli mennäänpäs tuohon keskisuuntaan. No nyt se 300 blokkia matkan, hoho! Johan on matka. Vaan no. Missä on juoken 911, millä sotkoa armorit sillä on, saattaa tulla kovakin taistelu, silläkin nimittäin voi olla timantti. Miekka. Tässä kentässä on muutamiin arkkuihin laitettu timantteja, tai niin kuin taitaa olla, olisiko 4 arkkua, joissa on 1 timantti jokaisessa. Eli jos saat kerättyä 2 arkusta ne timantit, niin sitten saat itsellesi jo miekan sitä tehtyä, että se on ihan hyvä. Vaan se on yleensä aika vaikeaa, koska niillä timanttiarkuille on menijöitä. Ja juokin on edelleen kohtalaisen kaukana. No, lähdetään metsästämään, koska aamukin on tulossa. Ja ökömölliäisiä hän täällä pyöriskelee täällä maassa, creepereitä ja sun muita mörköjä. Ja nyt ei oikein huvita kuolla semmoisille tässä vaiheessa enää, että pysytelläänpäs kaukana ja juoken on 200. Ja nyt me lähestymme juokenia vauhdilla. Syödään. Jaas. Juoken on jossain, mutta missä lienee. Lähestymme koko ajan. Enää 167. Täällä suunnassa. Vai missä onko se käy toisella puolella kaupunkia? Kivetään puuhun väliaikaisesti näin. Missä on? 150. Se tulee tähän suuntaan, se juoken 911. Eli onko se miten itse varma, en tiedä siitä. Mutta me suuntaamme lentokentälle, sinne se luultavasti on nyt menossa, siltä vähän näyttäisi. Ja valmistaudumme taisteluun ihan kohta. Ja tuolta tulee joku, mutta millaiset armorit sillä on? Ei ole hyvät armorit tällä tyypillä, Leather armorit on.
Se ei ole hyvä sille, koska minulla on aika hyvää nyt tota vastaan tapella. Ammutan tuohon suuntaan. Aikooko se tulla? Ai sillä on. Mikäs miekka sillä on? Päälle! Oi, nyt saatti osumaan. Nyt vaan. Tästä rauhallisesti ammutaan. Tuosta. Ja se oli siinä. Sinne meni se. Tuo oli aika helppo lopetus, mutta kiitos kun katsoitte ja se on moro!